Kommentti virtuaalisen väkivallan yhdistäminen yleisurheiluun olisi raskaan luokan virhe. Räiskintäpelit eivät kuulu ruotsiotteluun. Urheiluliiton johto on ison arvopäätöksen edessä suunnitellessaan Helsingin Olympiastadionilla ensi vuonna käytävää ruotsiottelua, kirjoittaa toimittaja Atte Husu. Kuuluuko pelikonsoleilla pelattava räiskintäpeli perinteikäiseen yleisurheilun ruotsi -maa otteluun? Yläurheilun esittämä kysymys hämmensi Urheiluliiton valmennuksen ja koulutuksen johtajaa Jarkko Finniä ja GM Jani Tanskasta Kalvan kisoissa heinäkuun lopulla. Siis miten tämä liittyy yleisurheiluun? Finni aloitti Tanskasen kompatessa vieressä kysymän katseen muodossa. Syy kysymykseen löytyy Urheiluliiton eli SUL:n ja Suomen elektronisen urheiluliiton Seulin sopimuksesta. Se tuo yleisurheilun ja tietokonepelit saman sateenvarjon alle Helsingin Olympiastadionille syksyllä 2024 järjestettävässä ruotsiottelussa. Vaikka kysymys yllätti uleisurheilu pomot asialle uusi, Suli ja Seul tekevät yhteistyötä jo vuonna 2022. Tuolloin pelimaailma osallistui Ruotsi otteluun verkossa samanaikaisesti järjestettynä maaotteluna. Yksi maattelun pelimuodosta oli Counter-Strike-ammuntapeli, jossa ihmisahmana ruudulla kulkevan pelaajan tehtävän tappaa vihollisjoukko annetussa aikaikkunassa, tai siis niin kuin terroristeja tapetaan, tai sitten tapetaan vasta vastaterroristeja mitä ikinä nyt onkaan. Annetussa aikaikkunasta estää vihollista suorittamasta sillä annettua tehtäviä, tehtävää. Tämä on mun mielestä ehkä taas semmoinen, että niin kuin, ää, mikä, niin kuin, tämä voi symbolisoida tätä asiaa. Tämä on tosi ongelmallista. Niinku, <laughs> mietin, mikä se konkreettinen vaikutus siis on tietyllä tavalla. Kun tämä vaan tuo sen enemmän esillä, kun kaikki yleisurheilukisat ja muut on vaan ollut periaatteessa vähän niin kuin sodan käyntiä toisiin vastaan, ja se on aina ollut asia, mikä on urheilussa. Niin se, että jos se symbolinen kuva on liian selkeä, eli vaan ihan suoraan ihmisten ampumista, niin sit se on ongelma. On mun mielestä aina jokin tämmöinen omituinen niin herkkyysaihe tietyssä mielessä. Et, ää, puhumattakaan sit siitä, että kuinka väkivaltaisia jotkut urheilulajit on ihan itsessään, ja niin miten se on osa sitä niin kuin vaikka jääkiekossa niin kuin, ihan tarkoituksella on ihmisillä rooleja, että ne menevät, tota, yrittää hankkimaan ö, muita pelaajia hyökkäämään niiden kimppuja ja tekee tosi vaarallisia taklauksia ja niin edespäin. <laughs> Millaisen mielikuvien sulla pelaa? Tässä kohtaa nostan käden pystyyn. Kyseinen ammuntapeli ja elektroninen urheilu eivät ole allekirjoittaneille millään tavalla tuttuja. Viime vuosikymmeninä räjähdysmäisesti kasvanut pelimaailma on ollut ajatuksissani korkeintaan silloin, kun olen tehnyt juttuja tai osallistunut keskusteluun suomalaista yhteiskuntaa vaivaavasta kansanterveyden jättiongelmasta liikkumattomuudesta. Erilaisten ajatusten hyväksyminen on kuitenkin olennainen osa vapaata yhteiskuntaa, enkä ota kummemmin kantaa kyseisen ammuntapelin olemassaoloon. Ja siis, niin kuin no on myös sellaisia asioita, että se CSN suhteen voi tuoda esille tänne äh, kyseenalaisen kuvaston, mikä on aina sillä, että tota, toki se voi itse pelaa myös terroristina, <laughs> mutta siis alkuperäinen CS, mä en muista, onko CS Goossa niitä Eiku, ei kun ei ole, ei, ei kyllä ole. Siis uh, CS 1.6, mä en muista, että pystyykö Sorsassa, mutta 1.6, kun sä pystyt ainakin valitsemaan niitä, että minkälaisia counter-terroristeja ja minkälaisia terroristeja sä niin ne oli ihan historiallisesti oikeita, niin kuin ryhm terroristisia ryhmittymiä, että oikeita, niin siellä oli niin brittien erikoisjoukot ja niin edespäin, uh, mitä pysty valitsemaan. Uh, ja sitä ei muistaakseni kai enää voi tehdä, mutta siis mä oon pelannut tosi vähän koota ja aika vähän sorsaa ja eniten 1.6. Mutta tota, siinä, on, siinä on siis, voi esittää semmoisen kritiikin, että tota, tämä terroristikuvasto sisältää itsessään aika paljon semmoisia kuvia, mitä luodaan ihmisten päähän, että kaikki arabit on terroristeja ja niin edespäin. Mutta mut se, se just, että mikä on, niin eihän se tarkoita, että... Tota, ää, että et jollakin tavalla tämä peli pitäisi kieltää. Et, tai että sitä ei saisi pelaa, tai se on ongelmallista pelaa sitä ja niin edespäin. Tämä tää on niinku aina se hankaluus, että jos sä kritisoit mitään mediatuotetta, että ihmisten automaattinen oletus että sä haluat kieltää, tai se on moraalisti väärin nauttia tästä, niin ei. <laughs> et niinku, se, se on ollut niin pitkään ärsyttävä asia sillä ja mä ymmärrän, mistä se tulee, koska on olemassa ihmisiä, jotka tämmöisiä pointteja tekee, mutta siis... Ää, niin kuin, et, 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 yrittää vaan kritisoida tätä mediatuotetta, että tässä on niinku todella orientalistista kuvastoa vaikkapa, ja sitten joku on silleen, kieltää, että niin se ei, vittu. me voidaan käydä jotain keskustelua silleen, niin näistä asioista, jotain kriittistä keskustelua jollakin tavalla edes muodostetuista kuvista. Niin kuin, miksi, miksi, tätä ei voi tehdä ilman, että joku tulee tekemään olkiukkoja siitä jatkuvasti siitä keskustelusta. Mut, joo. Niin kuin esimerkiksi tässä niin kuin mun mielestä voi herättää tämän keskustelun, mutta sit jos se siirtyisi aidosti siihen, että sen takia tätä ei saisi pelaa jossain yleis e yleisurheilu, e elektronisen urheilun kisoissa tai muussa, niin sit se, se olisi niin kuin eri keskustelu. Että vaikka sä olisit samaa mieltä, että siinä on kuvastoa, mitä voi hyvin kritisoida, niin sä et välttämättä ole samaa mieltä, että se pitäisi kieltää sitä peliä. Kyseenalaistin kuitenkin voimakkaasti, että virtuaalisti tappamista simuloiva p rinnasta tai yleisurheilun tapahtumaan edes mielikuvatasolla saati sitten markkinoinnissa. No, tämä meni epäironisesti tähän, niin kuin, mistä puhuin, että ongelma on siinä vaan, mikä se kuvaa, mutta ongelma ei on siinä, että jos ollenkaan ymmärtää yleisurheiluhistoriaa, että mitä se oikeasti on myös aina symbolisoinut. Virtuaalisesti tapahtuvaa väkivaltaa ei voi missään nimessä verrata tosielämän tapahtumiin, kuten vaikkapa Venäjän Ukrainassa käymään hyökkäyssotaan, joka on vaikuttanut suomalaisten elämään enemmän tai vähemmän jo yli puolentoista vuotta. Hieno onnosta. On kuitenkin aiheellista miettiä, muuttaako virtuaalisesti tapahtuva väkivalta suhtautumista väkivaltaan vastenmielisenä ilmiönä. Pehmentääkö suhtautumistamme väkivaltaan? Ja, no, ja jos pelat väkivaltapelejä, niin se on kyllä tekee mieli ampua ihmisiä ja saat hyväksyvämpistä kohtaa tyylistä keskustelua, mitä on käynyt viimeiset 30 vuotta tyyliin. <laughs> Ymmärtääkö ihmistä oikeasti, että ne ampuu ihmisiä videopeleissä? No, hyvä kysymys. Mennään kysyä pelaajilta. Mitä kysyä itseltä? Niin mä ammun Far Cry 5 tota, tyyppejä, niin, ja ne on vielä niin semmoisia redneck-tyyppejä, niin lisäksi mun halu ampua niitä ja niin edespäin. Niin kun... <laughs> Mitä yleisurheilukuluttaja mahtaa ajatella, jos hän ampuu saapuessaan, lukee ampuessaan, näin se vaikuttaa. Heti kun mä olen puhunut Far Cry 5 ihmisten ampumisesta, niin mä olen näkee ampumista kaikkialla. No niin, todistettu asia. Ja vuoden kuluttua Olympiastadionille näkee Vilma Murron, Oliver, Oliver Hellanderin tai Silja Kossasen vieressä mainoksen rynnäkkökiväärillä varustetusta maastapukuisesta virtuaalihahmosta. Tämä on niin kuin mielenkiintoista, että jotenkin tämä häiritsee psykologisesti sillä, että on täysin todellisuutta. Tämä on täysin todellisuutta, että monet valtiot ovat valmiita ampumaan toisten kansalaisia. Se on ihan jatkuva fakta ja todellisuus meidän elämässä. Niin jotenkin sillä, että ei tämä pitää repressoida. Tämä pitää poistaa tämä ajatus päästä. Niin tämä on psykologisesti mielenkiintoista, koska tämä kyseinen kirjoittaja jotenkin Herättää näitä kuvia että eihän nyt voi oikeasti hyväksyä tätä totuutta, mikä on maailmassa. Tuossa nyt näkyy tuo rynnäkkökivääri ja maat kilpailee keskenään. Niin kun, eihän tämä voi olla semmoinen, mitä ääneen näkee tai symbolisesti näkee. Niin tämä on, on siis psykologisesti aika paikkaansa pitävää, koska Sehän tuntuu siltä, että ihmiset haluaa jotenkin olla käsittelemättä tätä asiaa. Niin sitten, kun se on joku tämmöinen yleisurheilu, jossa on sillä, että hei, tässä fokus on urheilussa, kun häissä se koskaan ole. Siinähän koko ajan politiikka mukana. Tässäkin mainitaan Venäjä ja Ukrainan tilanne. <susvaihet> ja kuinka paljon politiikkaa on ollut jalkapallossa ja jääkiekossa ja kaikessa mahdollisessa. Ja myös niin kuin tälle, että jos miettii kylmän sodan aikaista punakonetta siellä, niin kyllähän se aika niin aikalaisemmasta symbolista sodankäyntiä oli monessa mielessä. Pienenä nautiskelin ragdoll-fysiikoista ja elin GTA 4 ihmisiä silloin talas. En ole 16 vuotta myöhemmin toteuttanut livenä. Ää, joo, eri se toki sitten, että minkä ikäiselle voi ottaa mitä pelejä, että se on se oma asiansa. Ei sillä, että ihmiset välttämättä alkaisi tappaa heti ihmisiä, mutta siis sillä, että sen ei tarvitse olla tämä vaikutus. Se voi olla ihan niin kuin muu sellainen vaikutus, että ihmiselle tulee traumaattinen kokemus, vanhemmat eivät ole tukena siinä ja niin edespäin. Jota voi tapahtua toki muualla kuin videopelien maailmassa, mutta nämä vanhemmuuskysymyksiä, että mitä sanot lapsen tehdä yksin ja minkälaisen, minkälaisen sisällön kanssa. Et voi olla, että jollakin yksittäisellä nuoralla ihmisellä ei tule mitään ongelmia K-18 pelien pelaamisesta, mutta sä et voi sitä etukäteen tietää. Ja sitten jotkut on niin että et K-18 peli todennäköisemmin on traumoja aiheuttava. Ja nyt kun puhutaan traumoista, niin ei puhuta mistään semmoista, kun ihminen ei palaudu siitä ikinä tai muuta, mutta siis se on niin negatiivisia psyykkiseen vaikuttavia tekijöitä. Niin. Onko syytä altistaa tai ottaa riskejä sen asian kanssa? Tärry suhtautui myönteisesti. Miksi sul haluaa jakaa lippulaivatapahtumansa räiskintäpelin kanssa? Sulin entinen puheenjohtaja Seulin kanssa maattelusopimuksen allekirjoittanut Sami Itani perusteli asiaa vuosi sitten seuraavasti. En tule myös mieleen, että niin urheilussa on myös a ihan suoraa ampumistokin. Siis vammutaan niin kiekkoja, mutta niin maastohiidossa on ammuntaa ja niin edespäin. Niin kuin, mä olen miettinyt tämän takia puolta, että niin kuin, ei tässä ole kauhean poikkeuksellista. Toki joo, ei ammuta oikeasti ihmisiä vielä. Niin Täytyy rientää mukavaa kahvia uutisia. Heippa vaan. Öö. Olen äärimmäisen iloinen ja ylpeä, että saamme usean vuoden hyvän yhteistyön jälkeen myös näin konkreettisen yhteisen aloitteen eu urheilun kanssa eteenpäin. Hieno diplomaattinen poliittinen aloitus. Elektroninen urheilu on voimakkaassa nousussa niin harrastamisen kuin laadukkaan tapahtumatuotannon suhteen, mikä näkyy myös lajin valtavassa kaupallisessa potentiaalissa. Perinteitä kunnioittaen meidän tulee myös uudistaa Olympiastadionin maaottelumme modernimmaksi. E-urheilun avulla pystymme tavoittamaan aivan uusia yleisöjä, jotka eivät aikaisemmin ole kokeneet yleisurheilua omana urheilumuotonaan harrastaa tai seurata, Itani kertoi tiedotteessaan yhteistyön julkistamishetkellä niin toki myös on nyökkäily ja Että... Yle Urheilu kysyi heinäkuussa Kaleman kisoissa väkivaltapeliin liittyvän yhteistyön mielekkyyttä Sullin nykyiseltä puheenjohtajalta Riikka Pakariselta. Hän vastasi, ettei ensi vuoden ruotsiottelun ohjeistapahtumista ole tehty vielä lopullista päätöstä. Pakarinen kuitenkin sanoi, että olympiastadionilla kilpailtavien elektronisten pelilajien valikoimaan keskustelun aihe myöhemmin syksyllä käytävissä ruotsiottelun suunnittelukokouksissa. Sulin toimitusjohtaja Harri Oalto jakoi pakarisen linjan. Sen sijaan yleisurheilijoiden oma kattojärjestö Yleisurheilijat ry ilmoitti yhteistuumin puheenjohtajansa Topias Koukkulan välityksellä, ettei se ongelmaa räiskintäpelien tuomissa maatteluohjeissa tapahtumaksi. No joo, se olisi aika erikoista nähdä siinä mitä ongelmaa heidän vastaus kokonaisuudessaan. Markkinoinnin näkyvyyden ja uuden yleisen tavoittamisen kannalta tällaisella yhteistyöllä voisi olla fiksusti toteutettuna potentiaalia, erityisesti huomioiden se, että e-urheilun ja yleisurheilun ykköskuluttajaryhmät ovat profiililtaan hieman erilaisia. Esimerkiksi e-urheilu on kuluttajatutkimuksessa ollut todella suosittua nuorten miesten keskuudessa, kun taas yleisurheilu ei kyseessä ryhmässä ole kovinkaan suosittua. Niin sanotut strategiapelit ovat selkeästi suosituimpia e-urheilumuotoja, ja sen voisi huomioida myös mahdollisissa yhteistyökuvioissa. En mä näe tältä osin perustavanlaatuista ongelmaa rajoitetta siinä, mistä e-urheilupeleistä olisi kyse mahdollisissa yhteistyökuvioissa. Varmasti voisi olla joku e-urheilupeli, joka voisi olla kyseenalainen, jos siellä on jotain tiettyjä asioita. Totta kai semmoista voi olla, mutta niin nämä mitä nyt counter strikeista on nostettu esillä, niin aika hankala nähdä muuta kuin mitä me kävi jo läpi, mutta niin kuin, että ne sen kieltämiseksi. Yleisurheilulla on Suomessa vahva asema, mikä ei tarkoita, että sen pitäisi pyrkiä tavoittamaan uusia kohderyhmiä. Sen on kuitenkin syytä punnita tarkkaan, millaisen mielikuvin se haluaa kaupata itseään. Mitä <coughs> vittua? Niin sille, just tämmöistä logiikkaa, mitä käytetään, että kun urheiluun on otettu niin tiettyjä lajeja, niin nehän on aina silloin uutuuksina ollut semmoisia, että siitä on käyty keskusteluja sillä, että miksi me tuodaan tämmöistä, kun meillä on nämä vanhat urheilulajit tyyliin. Niin kuin Mä en ymmärrä, miksi näitä samoja argumentteja ei voi käyttää moniin urheiluihin, mitkä on hyväksyttäviä, jotka on väkivaltaisempia ja myös sisältää ihan fyysisiä vammoja, mitä aiheutetaan ihmisille että niin kuin, tarkoituksella. Vähän niin, <tos niin tosi omituinen keskustelun kontekstissa alkaa moralisoimaan silleen, että näkimalta mmm, kumastaa ja niin mm. kuin no tämä suora väkivalta, mitä suoritetaan ihmisiin silleen kamppailu vaikka. Että, niin kuin, että, <coughs> koska... Äh, mietit yleisurheilu, mietit niitä kaikkia kategorioita, niin hetkinä, no, mitä, mitä niin yleisurheilussa on näissä semmoisia kaikkia lajeja? Mä en ole mikään todellakaan urheiluseuraaja. Et, tota... Mutta sen, sen verran mä tiedän niinku hi, historiasta, että aika monessa niin on, on aika paljon kyse siitä, että se on otettu vähän niin suoraan sodan käynnistä, että joku just joku keihää heitto, niin sillä ei, mm joo, heitetään vaan keihästä mahdollisimman pitkälle, eikä ehkä liity siihen, että joskus keihäät on heitetty toisia ihmisiä kohti. Uh -huh. Kuula, kiekko, moukari, keihäs, pituus, korkeus, seiväs, kolmi, loikko. Joo. ne hyvät Yhdessä voitiin käydä tutkimaan, tutkimaan tutkia, tutkia netistä. Et eri kysymys voisi olla vaikka se, että niinku voiko ylipäätänsä e-urheilu yhdistää yleisurheiluun. Se voi esittää kysymyksenä. Voi esittää, että ehkä tämä ei kuulu tähän teemaan. Kuuluu mieluummin johonkin muuhun urheiluteemaan. Se voi olla joku oma keskustelu. Mutta niinku, tämä on ihan jotenkin erikoista moralisointia konteksti huomioon ottaen, että joo. Ja sitten on toki oma keskustelunsa on myös tämä, että kun urheilulajien pitäisi kannustaa ihmisiä nimenomaan huolehtia kunnostaan, tai sen pitäisi laji tässä olla semmoista, tai niin se laji pitäisi tästä olla semmoista, hyvässä kunnossa, mutta sitten kun tämä argumentti ei päädä koskaan, niin, moni urheilulaje, jotka ei tässään kyllä kauheasti parana ihmisen kuntoa, että ne on aika kyllä niinku tota niin kuin ammuntaa esimerkiksi Ää, en nyt toki vois, en ole koskaan ammuntaa harrastanut, mä vaan vähän veikkaan että se ei ole niin kuin kauhean vahva fyysinen suoritus ampua, ampua kiekkoja tyyliin mutta ehkä se onkin <multa> muuta sitten näkemykseni siitä mutta <coughs> Mut sitten tota kun e-urheilussa kun mennään siihen toiseen kategoriaan että kannustaa liikkumaan niin siis e-urheilijathan harrastaa tosi paljon liikuntaa Tätä voisi kuvitella, että näin ei ole, mutta siis on, koska se nykyään tiedetään, joskus aiemmin ei tiedetty, mutta nykyään tiedetään aika hyvin yhteys sillä, että mikä on sun kognitiivisten taitojen niin kuin, paljon isompi potentiaali, jos sä harrastat liikuntaa. Että se hyvä kunto aika paljon kääntyy siis myös parempaan suoritustasoon aivojen osalta, niin sen takia sitä harrastetaan oikeasti aika paljonkin sitä liikuntaa. Tai no paljon ja paljon, mutta siis niin paljon kuin siitä on hyötyä ja se ei ole mikään pieni määrä liikuntaa. Jonka takia sitten niinku, nykyään kun näkee EU-urheilijoita, niin ne on ihan hyvä, aika hyvässä kunnossa. Koska jos ne haluaa suoriutua siellä korkeammalla tasolla, niin sehän alkaa olla optimointia. Että jos kaikilla on teknistä suoritusta jo niinku ihan täydellisesti, tai no ei varmaan koskaan täydellisesti, niin sitten sä alat aina katsoa, että mistä muualta sä saat etua. Ja sä saat aika hyvää etua liikunnasta. Niin Sen takia sit ne, jotka valmentaa niitä e urheilutiimejä niin siellä on niinku liikkumisohjeita, niinku aikataulutetaan urheilusuorituksia osaksi sitä. Tietenkin e urheilussa verrattuna johonkin muuhun lajiin, että toki jos joku laji on sillä, että se on vaikka juoksu, niin totta kai se kaikista päämääränä asia on se fyysinen kunto. Ja siinä mielessä kyllä e urheilussa joku voi menestyä ilman sitä isoa fyysistä kuntoa, mutta se tarkoittaa, että se. Olisi paljon parempi siinä, jos siinä olisi mukana myös se fyysinen kunto. Että jos se valmiina oleva potentiaali, niin sen lisäksi olisi niin kuin vielä parempi optimaalisuus niin kuin siinä, että siinä olisi se urheilu mukana. Koska sitten se vaan tarkoittaa, että se ei käytä täyttä potentiaalia, jos ei siinä ole sitä kuntoilua mukana. <coughs> Mutta joo semmoista. Ja siihen argumentointiin mä tosiaan just lähtisi ollenkaan, että tämä ei urheilu, koska tässä ei liikuta paljon, koska sitten myös mä näihin kysymyksiin, että mitäs jotkut muut urheiluja, että liikutaan myös tosi vähän. Mm -mm -mm -mm.